kestää 10 minuuttia ja sen aikana ratsastajat voivat tutustua rataan jalan. Yleisölle suosittelen lämpimästi virkistäytymistä. Buffetin ja ravintolateltan Angelika, pitkä päivä vielä edessä, aivan loistava kilpailu. Meillä on monta starttia vielä, täällä kannattaa viihtyä. En tiedä, saako tästä kaupungista mistään oikeesti niin hyvää ja niin halpaa kahvia. Yes, but I did the qualification for amateur. So I did Tämä on pakko sanoa ääneen, mikä äsken kuulin. Kannattaa käydä Lappeenrannassa kahvimaksaa, kun on 2 euroa ja se on vielä kylmää. Meillä ei ole kylmää Lappeenrannassa. Maailman autona vaan jossain. Vicky Valve maalissa 10 virhepistettä ensimmäisestä vaiheesta, 2.9 enimmäisajasta aika 76.97. Huoltotauolle jäädään siinä tilanteessa, että luokan kärjessä Patricia Westman ajalla 29.28.